Hei, Double Eleven eli Singles Day on juuri päättynyt. Tämä maailman suurin verkkokaupan kampanja käynnisti syksyn sesongin, josta seuraavana seuraa Black Friday. Tämä Black Friday on suomalaisen verkkokaupalle syksyn tärkeimpiä kampanjoita. Jo viime vuonna suomalaiset verkkokaupat löytivät tämän mahdollisuuden erittäin hyvin ja moni verkkokauppa saavutti silloin omat myyntiennätyksensä. Ja tänä vuonna olen aivan varma, että moni kauppa tulee taas ylittämään omat myyntiennätyksensä. Siellä tulee olemaan huikeita kampanjoita, jopa yli 40% kampanjoita. Yhdysvalloissa ollaan nähty jopa yli 90% alennuksia näissä kampanjoissa. Black Fridayta seuraa heti seuraavana maanantaina Cyber Monday, joka on tyypillinen verkkokaupan kampanja, joka on kanssa lähtöisin Yhdysvalloista. Ja sesonkin jatkuu aina jouluun asti. Me ollaan Postissa valmistauduttu tähän kampanjaan erittäin hyvin ja tiedetään, että meillä on laatu kunnossa. Me ollaan lisätty meidän pakettiautomaattiverkostoa. Meillä on jo yli 1000 pakettiautomaattia asennettuna. Tätä kuluttajat ovat toivoneet ja tätä me jatkamme ja tulemme asentamaan näitä yhä lisää. Meillä on lauantai-toimitukset käytössä jo 12 kaupungissa ja tänä vuonna meillä on yksi erikoisuus. Me olemme vielä lisänneet sunnuntaijakelut. Eli neljänä sunnuntaina toteutamme verkkokaupan jakeluita kuluttajille myös sunnuntaisin. Ja tämä tarjoaa myös verkkokauppiaalle yhden erittäin hienon mahdollisuuden, eli tätä kautta saavutetaan jouluna yksi lisämyyntipäivä, mikä on monelle verkkokaupalle erittäin arvokas asia. Nyt Black Fridayna ja seuraavina kampanjoina on erittäin hyvä mahdollisuus kuluttajalle täyttää kukin konttiin tarvittavat tavarat ja ehkä hemmotella myös hieman itseään. Oikein hyvää shoppailua kaikille!